Vähän näyttää toi remmikäytös semmoiselta, että saatais vaikka leikkiäkin jollain. Totta. Mä tiedän se. Ei tarvitse sen nimeäkään tietää, kun se tuli kuitenkin. Se on ihan oikeesti vaan poni. Niin, nyt voit ottaa semmosen ehkä pikkusen lyhyemmän remmin ja pysyt pylväänä, niin mä otan ton kapulan tuon. Siihen kiinni. Puret niinku koirat eikä niinku pelata. Hyvä. Tolloin. Noniin. Se on kun tuolla aikana. Mä en oikein keskity selvästi. Oi. Joo, kyllä se siitä riittää. Siitä vaan tuonne laatikkoon. Kiitos. Hienosti vaan kattelit kelkkaa ja vaihtelet kädestä toiseen. Voit antaa vaikka vähän enemmän remmiäkin, niin mahtuu sestoomaan paremmin. Se on paljon hauskaa. Ja askel eteenpäin, niin saat sen jotain takaisin, sille jotain se opettaa. Se on selvästi tylsää. Tähän me keksittäisiin, että saisi naaman tonne järvelle. Eiköhän se käännykkö läväytä. Ei näistä tiedä. Käy vaan siihen kyykkyyn, jota remmi silloin, että se saa kainaloon se koira silittele sen rauhalliseksi, taikka semmoiseksi kun nyt saa. Näin auttaa siihen, kun pitkät vedot se antaa, että yleensä auttaa. Ei välttämättä tähän. Nyt tänne toiselle puolelle vielä ja näytä sille vähän toistakin puolta. No ja sitten kävelylle, ei sitä tosiaan sen kummempaa tonne päin. Siellä vaan syömässä sitä remmi. Noin ja takaisinpäin. Siitä suoraan minua kohti kelkan vieressä. Katsotaan vielä kun on mielessä. Älä kyllä mitään. Ai että. Oho. Oliks vähän hämmentävä juttu? Noniin, semmonen. Hyvä poni. Hyvä. Antaa sen mulle. Sä voit mennä tonne Markoon. Luvataan. Ton.
Anna vaan kunnolla remmi. No ja sitten takas. Ja sitten uudestaan ihan pitkällä remmillä met sillä lailla varpaa tipoo haalaria ja suoraan eteenpäin kunnes tuodaan takas. Noin selvittelet koiran narusta ja sus tänne päin. Pitkällä remmillä edelleen tästä välistä suoraan kohti kentän reunaa. Kuuntelee sieltä sitten takaisin. Tulee tynnyri perään. Jatkat vaan tosiaan kunnes tuodaan takas. Kontaktia ja sen tekee niin käy. Hyvä. Tosi taita. Sitten läpi me. Voi sinun. Hyvä. Hyvä. Pysähdy siihen. Ota saada se sillä naamalis tänne. Ja tänne päin.